Meidän seuraavasta puhujasta Marko Stenroosista voi hyvällä omalla tunnolla todeta, että hän on tienraivaaja, hiljaisuuden rikkoja ja tulevaisuuden askelmerkkien rakentaja. Hän on valtiotieteiden tohtori ja THL:n erikoisasiantuntija. Hän toimii Minority Rights Group Suomen puheenjohtajana ja hänen erityisosaamisenaan on romaanipolitiikka. Suomessa on yhä edelleen olemassa myytti siitä, että Suomi olisi ollut vain yhden kielen, kulttuurin tai etnisyyden maa. Kansalliset vähemmistöt, kuten romanit, saamelaiset, tataarit, juutalaiset ja karjalankieliset, ovat muistutus siitä, että yhdenvertaisuuskamppailuja on ollut jo vuosisatojen ajan ja että myöskään Suomi ei ole ollut rasismista vapaa maa. Toivotetaan raikuvien aplodien saattelemalla tervetulleeksi Marko Stenroos. Kiitos. Hyvä yleisö, mä puhun tänään kansallisista vähemmistöistä ja painottuen erityisesti romaneihin. Ja mä puhun myös siitä, että miten historiassa on näyttäytynyt rasismi hyvin voimakkaasti, jotenka niin kuin Jani sanoi tuossa aikaisemmin, se ei ole mitenkään uusi ilmiö Suomessa. Eli 3 asiaa, mitkä mä tahdon teidän muistavan tämän puheen jälkeen on se, että Suomi on ollut monimuotoinen jo vuosisatojen ajan. Tämä ei ole uusi ilmiö, että meillä on uusia kulttuureita, uusia ryhmiä, vaan näin on ollut jo pitkän aikaa. Ja nämä vanhat vähemmistöt myös osoittaa sen, että rasismia ja syrjintää on ollut kaikkien näiden aikojen kuluessa. Eli rasismi Suomessa on tosi syvään juurtunut ja se näkyy yhä edelleen nykyyhteiskunnassa. Toinen juttu, minkä mä haluan teidän muistavan tässä puheen aikana, on se, että meillä on opittavaa vanhoista vähemmistöistä. Eli me voidaan katsoa, että miten historiassa on pärjätty ja selvitty tämmöisen ulossulkemisen ja rasismin ja syrjäytymisen kanssa. Ja voidaan ottaa sitä oppia myös tähän päivään. Ja 3. juttu, minkä mä haluan teidän vievän mukaan tästä puheesta on osallisuus. Osallisuuden mahdollistaminen on musta yksi tärkeimmistä antirasistisista teoista. Ja nyt käydään näiden teemojen kimppuun vähän enemmän. Joo, myytti yhtenäisestä Suomesta ja tämmöisestä valkopestystä historiasta. Ja vasta niin kuin viimeisien vuosikymmenien aikana on ruvettu sekä tavallaan museotoiminnassa että historiankirjoituksessa tuomaan tämmöistä niin kuin jälkikolonialistista näkemystä siihen suomalaisen historian kirjoitukseen ja sitten, miten me esitetään museoissa eri ryhmien kansallista perintää. Ja tämä on siis tosi uusi ilmiö, mutta meidän pitää huomioida se, että tavallaan näitä etnisiä, kulttuurisia, rodullisia, kielellisiä, uskonnollisia vähemmistöryhmiä on ollut täällä kautta aikojen. Ja vasta nyt me ollaan pääsemässä siihen, että meidän vähemmistöryhmien ääni ja näkyvyys tulee esille laajemmin suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tämä on tavallaan suuri edistysaskel ja tämä osaltaan noudattaa myös sitä, mitä historiassa me ollaan opittu siitä, että miten pitää toimia, jotta voidaan taistella rasismia vastaan. Sanotaan näin, romaneiden kansalaisoikeudet tuli paperilla silloin, kun Suomi itsenäistyi, mutta vasta 70-luvulla romanit sai käytännössä ne oikeudet. Se liittyy esimerkiksi asumiseen. Eli tavallaan on ollut vuosikymmenien taistelu siitä, että saadaan yhtäläiset kansalaisoikeudet, jotta ne toteutuu muuallakin kuin pelkästään paperilla. Tämmöinen historiatsija kuin Miika Tervonen on puhunut siitä, että tämmöinen kansallisidentiteetin rakentaminen ja tämmöinen nationalismi on tosi vaarallinen siinä mielessä, että se sulkee tietyn osan ihmisistä aina ulkopuolelle. Ja kun me yhä edelleen rakennetaan tätä suomalaista yhteiskuntaa tämän valkoisen myytin ympärille ja tavallaan se, että meillä on yhtenäinen kansa, yhtenäinen kieli, yhtenäinen kulttuuri, yhtenäinen uskonto ja kaikki on tyyliin niin kuin samasta sapluunasta tehty ja tähän ei pidä paikkaansa, se on myytti. Mutta yhteiskunta rakentuu yhä edelleen sille tavalla ajatukselle. Ja me nähdään se esimerkiksi, mietitään vaikka syrjintää rekrytoinnissa.
Milloin kun me ajatellaan sitä, että tulee toisella nimellä, tulee vieraalla nimellä, tulee vieraalla kielellä tai näkyy nimestä etnisyys, niin silloin jo tavallaan rekrytointitilanteessa meidät suljetaan pois sen suomalaisuusmyytin ulkopuolelle. Me ei mahduta siihen puheeseen sitä suomalaisuudesta ja meillä on vaikeuksia päästä siihen mukaan, siihen tavallaan työyhteisöön sitä kautta. Mutta Miika Tervonen myös sanoo, että jos ei me pureta tätä myyttiä suomalaisuudesta, niin me ei ikinä päästä eroon tästä rasismidiskurssista. Eli tavallaan yksi ensimmäinen tehtävä, mitä meidän pitää tehdä, on purkaa tämä ajatus siitä, että on olemassa joku tietty suomalaisuuden kuva ja narratiivi siitä, mitä suomalaisuus on, koska semmoista ei ole olemassa. Ja silloin, mitä enemmän me nähdään vähemmistöjä esillä eri tilanteissa, sitä voimakkaammin se kuva monimuotoisesta Suomesta tulee esille. Ja sen takia on tärkeää tämmöiset erilaiset representaatiot, oli se sitten sosiaalisessa mediassa, TV:ssä, ihan missä tahansa, kun siellä näkyy vähemmistöjen edustajia, siellä näkyy eri värisiä ihmisiä ja siellä näkyy erilaisia taustoja ja ihmisten kertomuksia, niin silloin pikkuhiljaa se myytti suomalaisuudesta kariutuu. Ja tämä vaikuttaa suoraan sitten yhteiskunnan rakenteisiin, miten suomalaisen yhteiskunnan rakenteet järjestetään. Esimerkkinä tästä myytin vaikutuksesta on sellainen asia, kun mietitään sosiaali- ja terveyspalveluita, koska mä tulen THL:stä, mä mietin myös tältä kautta näitä asioita. Kun nämä prosessit mietitään sen myyttisen suomalaisuuden kuvan kautta, niin ne palvelut, mitä tarjotaan erilaisille ryhmille, ne muodostuu sen kuvan kautta, mitä on olla suomalainen, mitkä on ne arvot, mitkä on ne normit, mitkä on ne uskonto, mikä on ne kieli ja niin edespäin. Ja silloin tavallaan vähemmistöjen edustajat ei pääse tähän palvelurakenteeseen mukaan yhdenvertaisesti samalla tavalla erilaisten vähemmistöjen kanssa. Eli jos puhutaan niin kuin universaaleista palvelurakenteista, ei tarkoita sitä, että se olisi yhdenvertaista. Jos sanotaan, että meillä on ovet auki kaikille, se ei tee palvelusta yhdenvertaista, jolloin meidän pitää kiinnittää huomiota niiden ihmisten taustoihin ja mistä he tulevat. Okei. Joo, niin kuin Jani tuossa sanoi, niin mä toimin tämmöisessä vähemmistöoikeuksien ryhmässä ja Suomen jaoston puheenjohtajana. Ja meidän järjestö on semmoinen, joka kiinnittää erityistä huomiota vähemmistöjen ja alkuperäiskansojen oikeuksiin. Ja tämä on ehkä semmoinen asia, että se järjestö, missä mä toimin, yritetään pitää näkyvyyttä myös näille vanhoille vähemmistöille, koska nykyisessä antirasismipuheessa meidät unohdetaan aika hyvin. Ja kun mä puhun esimerkiksi yhdenvertaisuussuunnittelusta, ja juuri pari viikkoa sitten mä kysyin, että no miksei täällä niin kuin mainita romaneita tai miksei täällä mainita niin kuin vanhoja vähemmistöjä, niin vastaus oli, no me unohdettiin. Me unohdettiin. Ja me ollaan oltu täällä 500 vuotta. Te olette unohtanut tässä vaiheessa. Se on aika niin kuin traagista. Mutta tämän vuoksi on olemassa järjestö, jonka tuo näitä asioita esille. Ja me pidetään sitä tärkeänä, että myös nämä meidät vanhat vähemmistöt huomioidaan tässä keskustelussa. Niin kuin mä sanoin, rasismi Suomessa ei ole uusi ilmiö. Meillä tässä järjestössä me puhutaan myös samalla tavalla russofobiasta, me puhutaan romanivastaisuudesta, 500 vuotta romanivastaisuutta, me puhutaan islamofobiasta, antisemitismistä ja sitten alkuperäiskansojen assimiloinnista. Eli tavallaan nämä kaikki asiat, mistä me puhutaan tänä päivänä, on ollut siellä historiassa jo olemassa. Mutta tämä unohtuu, ja tämä on osittain sitä historian valkopesun syytä. Eli jos me yhä edelleen tehdään tätä kategorisointia uusien ja vanhojen vähemmistöryhmien välillä, me ylläpidetään sitä myyttiä siitä suomalaisuudesta. Silloin tavallaan uudet maahanmuuttajat on se ekstra, joka tulee siihen suomalaiseen yhteiskuntaan ilman, että ne huomioidaan ne vanhat vähemmistöt, jotka siellä on. Toisaalta, jos me lähdettäisiin siitä, että okei, meillä on aina ollut vähemmistöjä, meillä on aina ollut näitä ryhmiä, erilaisia ryhmiä, joten meidän pitää suunnitella tämä yhteiskunta sen mukaan, että meillä ei ole tämmöistä myyttistä suomalaisuutta siinä meidän vastassa, siinä yhteiskunnan rakenteissa.
Jotenka niin kuin se Miika Tervonen sanoi, meidän pitää purkaa se myytti suomalaisuudesta. Ja tämä myytin purkaminen auttaa sekä vanhoja että uusia vähemmistöryhmiä. Sitten tässä, mihin mä jo vähän siirryin, on, että on olemassa erilaisia määrittelyjä. Vähemmistömäärittelystä ei olla yksimielisiä, eli tavallaan eri valtiot ei ole päässyt sopimukseen siitä, että mitä on vähemmistöt. Ja yhä niin kuin meidänkin järjestössä me mietitään sitä, että okei, no ketkä on niitä kansallisia vähemmistöjä, ketkä on niitä vanhoja vähemmistöjä, koska esimerkiksi somalit tulee tähän meidän mukaan, tähän meidän vanhojen vähemmistöjen joukkoon. Ja nämä on hyvin epämääräisiä nämä määrittelyt. Ja yksi tavallaan, kun mä puhun kriittisen valkoisuustutkimuksen näkökulmasta, kuka nämä kriteerit on tehnyt? Onko nämä kriteerit itsessään hyvin valkoisia? Pitääkö meidän haastaa nämä kriteerit, millä me jaotellaan näitä tavallaan mihin ryhmään kukin ihminen kuuluu oikeuksiensa kanssa? Ja ajaako se meidän yhteistä asiaa, kaikkien vähemmistöjen asiaa suomalaisessa yhteiskunnassa, että meidät on tavallaan tämän oikeuspuheessa eritelty? Koska vaikka ryhmillä on erilaisia tavallaan omiin ryhmiin liittyviä asioita, joiden kanssa he kamppailevat, mutta siellä on olemassa yhteisiä asioita myös. Meillä on samanlaisia romaniväestössä kuin on somaliväestössä, jolloin meillä puhutaan tavallaan sitä asemasta suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja silloin sillä ei ole väliä, että onko sä uusi vai onko sä vanha vähemmistön edustaja. Ja tämän takia niin kun, jotkut tämmöiset kriteerit, niin niitä pitäisi mun mielestä niin kun, kriittisesti tarkastella. Mutta mä menen eteenpäin sen verran, että me kumminkin huomioidaan, että Euroopan unioni on 2000 vuoden alusta lanseerannut romanipoliittista ohjelmaa jokaiseen jäsenmaahan. Suomi samalla lailla kuin muutkin jäsenmaat noudattaa romanipoliittista ohjelmaa. Meillä on esimerkiksi eduskuntaan perustettu hiljattain antisemitismin vastainen työryhmä, joka nämä kaikki viittaa siihen, meillä on niin kuin alkuperäiskansojen oikeudet, viittaa siihen, että meidän vanhojen vähemmistöjen huomioiminen on tietyllä tasolla toiminut poliittisessa päätöksenteossa ja ne huomioidaan siellä yhä edelleen. Mikä tarkoittaa sitä, että asiat ei ole vielä ihan kunnossa myöskään näiden vanhojen vähemmistöjen kohdalla. Eli sieltä on kyllä oppimista moneen eri kohtaan. No niin. Sitten me päästään historian painolasti. Toisaalta se, kun on uusia vähemmistöjä, niin heillä ei ole tätä historian painolastia. Me ajatellaan esimerkiksi romaneita, jolloin on 500 vuotta taustalla. Ja silloin on tullut tiettyjä kuvia, on tullut tietty kuva romaniväestölle, miten pääväestö heitä kohtelee. On tullut pääväestölle tiettyjä kuvia siitä, mitä romanit ovat. Ja tämä tavallaan vaikuttaa yhä edelleen, tämä historiallinen painolasti tähän asiaan. Eli tavallaan se ulkopuolisuus, se syrjintä, pakkoassimilaation muodostaminen ja ne muuttuu niin kuin ylisukupolviseksi. Ja tavallaan se historia toistuu ylisukupolvisesti ja sitä yhteistä muistoa siitä, mitä suomalaisessa yhteiskunnassa on tapahtunut romaniväestölle, kantaa tämän päivän nuoret yhä edelleen. Ja silloin kun me puhutaan niin kuin esimerkiksi romaninuorten asennevaikeuksista, että miten ne ei niin kuin tavallaan sopeudu suomalaiseen yhteiskuntaan tai miksei ne hyödynnä esimerkiksi nuorisopalveluita, niin meiltä unohtuu se fakta, että siellä on se ylisukupolvinen kokemus siitä, mitä on ollut toimia suomalaisessa yhteiskunnassa aikaisemmin. Ja niin tämä luottamus on sellainen asia, mihin mä törmään hyvin usein ja mihin myös Euroopan strateginen puiteohjelma romanien kohdalla puuttuu. Eli täytyy rakentaa luottamusta viranomaisten ja romaniväestön keskuudessa. Ja viimeisimmät kommentit, mitä mä olen saanut yhteydenottoja esimerkiksi somaliryhmältä, on se, että meidän tarvitsisi yhdessä keskustella näistä asioista, että he törmäävät samoihin asioihin, mitkä romaniväestö on törmännyt, että mitä näille asioille voisi tehdä, jolloin mä myös kannustan yhteistyöhön uusien ja vanhojen ryhmien kesken.
Tässä on kuva Kajaanin kaupungista ja sieltä Kainuun opistossa, jossa on tämmöinen Rom-Forum-teatteri, jossa yritetään puuttua rasismiin teatterin keinoin. Ja tämä kuva voisi olla 1950-luvulta, 60-luvulta, 70-luvulta. Oikeastaan 60-luvulta on hieno kuva Lappeenrannassa, jossa on romanien mielenosoitus, että Suomessa on syrjintää, asunto-olot on heikot ja niin edespäin. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että asiat pysyvät yhä edelleen haastavina. Niissä on tapahtunut edistysaskeleita, mutta ne edistysaskeleet on ollut tosi hitaita ja pieniä ja niissä koko ajan mennään eteenpäin. Mutta nopeampi tempo voisi olla ihan paikallaan. Sitten niin kuin mä sanoin, tämä osallisuus antirasistien tekona. Mun mielestä yksi merkittävimpiä antirasistisia tekoja on osallisuuden mahdollistaminen. Ja tämä tarkoittaa suomalaisessa yhteiskunnassa sitä, että me huomioidaan erilaisissa rakenteissa, että siellä on edustettuina eri taustoista tulevia ihmisiä, jolloin meiltä poistuu semmoinen tavallaan tilanne, jolloin me pyydetään konsultaatiota tai pyydetään neuvoa joltakin vähemmistön edustajalta, miten asiat pitää tehdä. Ja tämä johtaa meidät tokenismiin, eli otetaan yksi henkilö puhumaan toisten puolesta, miten asiat on, kun sen sijaan me voitaisiin katsoa niitä rakenteita, että sieltä rakenteiden kautta me saadaan tieto niistä kansalaisista ja kuntalaisista, minkälaisia palveluita ja minkälaisia asioita ja miten heidän kanssaan tulee toimia. Ja sen takia mä pidän tätä erittäin tärkeänä, tätä osallisuuden mahdollistamista. Toinen juttu, mitä mä haluan korostaa tässä on, että meillä on tosi hyviä Suomessa valtiollisia ohjelmia, on antirasistien toimintaohjelma, romanipoliittinen ohjelma ja niin edespäin, mutta ne menettää merkityksensä, jollei niitä saada valumaan alueelle ja kuntiin ja kunnassa toimiville virkamiehille ja toimijoille, jollei me saada niitä erilaisiin palvelujärjestelmiin, kuten sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin tavallaan tämmöisillä poliittisilla ohjelmilla ei ole merkitystä niin kauan, kunnes ne ei vaikuta siellä alueella, ja jotta ihmiset kohtaavat toisensa myös näiden toimintaohjeiden mukaisesti. Eli pitää viedä asiat alueelle, jotta jokainen Suomessa asuva Suomen kansalainen näkee ne yhdenvertaiset palvelut omassa kohtaamisessaan eri ihmisten kanssa. Kiitos.